Joo. Mennään asiaan. Tässä on kahvia. Siis kattokaa. Miten hyvän näköistä. Hitto, kun mä halusin lähempää kuvaa. Tää siihen. Käydään kato tähän näin. Mulla oli tässä asennus kai jo. Noin sängyn tota. Sängyn meiningit. Siis noin pettaamit meiningit menossa. Toi puhelin tosta pois ja tää nauttimaa. Kuulkaa aamupalaa pöydästä, kuinka ihana. Sitä pitää ottaa valokuva, mutta mulle... Mä käyn kameran pois, ottakaa pikku hetki. Mä laitetaan Facebookiin, että Masaradiossakin juhlitaan oikein tälle. Eho, se meni videolle nyt. Pitäis ottaa toi asento. Oho, se tuli varjo tohon. Otetaan toi. Hitto, kun loppu akku, perskule. Tää nyt tälleen voi. Hei, come on! Ei tää kerki ottaa kuvaa. No, mun täytyy ottaa siltä tän videon jälkeen. Okei. No ei mä, sillähän mä oon syönyt näin. Mä otan nyt, palataan ihan just. Noni. Nyt jatketaan. Okei, eli tota kahvia. Tulkaa tekin vierailemaan meille. Meille tarjotaan piirakkaa ja kahvia ja... Karspatissa ei muuten silloin piirakkaa. Siis meidän vieras. Maitoa löytyy ja limukkaa. Ai vitsi, että on herkut. Ja nyt tulee vesikielelle. Lähetääs vaikka tästä. Otetaan pikku ryyppy. Hitu. Tuntuu, että räjähtää me käsille. Janottaa, kun mä yöllä loppu juomat kesken meinaa kahden aikaa. Ah. Siis tarkoitan, että... Meillä parit mehut oli tossa, niin... Sit maistellaan kahvia. Mä suosittelen kaikille tekee silleen, että ottaa aamulla kahvikupi. Ne jotka juo kahvia. Ottakaa semmonen tehopastilli. No mä en tiedä myyväksi, niin mä syön ainakin meidän kaupana aikoinaan meidän lähikaupan pastillit kaikki loppuun, mutta niitä myytiin kumminkin. Mä en muista, taitaa myy, City Marketissa taitaa olla, niin ostakaa sieltä purkki, missä on 6. Ottakaa veteen kahvia vettä. Sitten kun maistuu kahvi pahalla, ottakaa tehoa aina välein sitten silleen, niin mä käytän sitä takia näissä juomassa. Kun tää on pahan makusta, niin aina välillä huikkaa. Huikkaa. Mm. No vähän... Ristiriitossa mulla on tää maku asti menny. Niin... Hän oikein maista mitään. Maista hyvin vähän mitään. Mä en enää voi nauttia ruuasta niin kuin ennen minä nautin. Minä pizzan söin ja maistoin sen. Jälkimaussa vielä 2 päivää myöhemmin, että olen syönyt pizzaa. Mm. Hyvä on. Ai jotta. Hyvä on. Mm. Vähän maistan, mutta siis mitä mä maistan, niin sen mä maistan kyllä, että helvetin hyvä on. Mm. Ai että, mutta on hyvää. Tulkaa, hei. Tulkaa tänne. Tulkaa hakemaan tätä. Outokummusta. Leppäsen leipomalta. Varatkaa aikaisemmin, sille tekee itse. Tätä. Riisipirkkaa. Ja tulkaa vierailemaan Masaradiossa, jos tarvitaan myös muullekin. Vaan... Mm. Olisin mä voinut kohteliaammin sanoa, että mä tulkaa käymään meidän, mä tarvitsen teille. Mm. Sun anteeksi käyttäytymiseni. Eli korjaan asian, tulkaa käymään meille, me tarjoan pirkkaa teille. Kyllä.
Ja tota... Palataan. Ai että on hyvää. Siis... Voiko ihminen... No, voi se olla parempaakin, mutta tää nyt on tämmönen... Todella hyvää. Vielä parempaa tietysti voi olla ruoka tai joku muu. Mut siis on hyvää. Äin. Hei hei. Hei hei. Tulkaa kuuntelemaan tänään Massaradiota. Kiitos.